Mikäs paikka tämä? Siis tämä on laivasilta. Laivasilta. Kahtokkepa on kuule pikkusen hienoja. Oho. Siis mitenkä? Mitähän näissä on ollut? Siis jotta kalloa mitteen tässä niinku. Niin varmaan joku tänne sinne on pari ravintolaa ja jaha. Jotakin puolta. Ja on hienoja kyllä. Onko siellä tämä porukka? Siinä se on muuten tuota, halusin tulla tänne, kun tässä on Suomenlahti ja tämä meri on niin mystinen asia meikäläisille savolaisille, että eihän se teille teillä arkipäivä, mutta mulle tämä on niin outo elementti, kun tykkään. Siis niin kuin se, missä minä haluan asua, niin ehdottomasti on, vettä pitää olla jotenkin. Kyllä, olkoonpa se vaikka joki, mutta kunhan vettä on. Niinpä. Aika hienon näköinen tämä. Joo, ja tuolla on kato se uusi asuntomessualue tuossa vastapäätä. Milloin siellä on ollut asuntomessut? Viime kesänä. Viime kesänä? Viime kesänä, joo. Joo. Cecilia, hienon näköinen. Jännä tämä jää tossa ja vettä päällä. Oikeastaan aika hienon näköistä. On. Meri. Tämä on oikein semmoinen kesäkaupunki tämä Loviisa. Täällä on kesällä on mahtavaa. Joo, pitää sanoa, että ensimmäistä kertaa ikinä olen Loviisassa. Loviisa. Missä täällä siis nyt oli ne? Avomeri asti tonne päin. Tuolla. Mitä ydinvoimalaita oli täällä? Siis se on tuosta tonne semmonen linnuntietä 15 kilsaa. Aha. Tässä näin, että se on sillä kaupana viime kädessä. On kyllä. Laivasilta. Siinähän lukeekin Sexpro. Joo. Täällä on varmaan sitten paljon tuota kesällä turisteja. On tänä kesällä ja sitten on nämä käännäveneitä nämä laiturit. Kaatokkia, mitenkä hienoja. Oi, oi, oi. Nyt on savolainen suu kyllä hevosen kengällä, jos näkisitte tieltä. On niin hienoja tota, vanhoja taloja, että siis eiköhän nämä varmaan, siis tyyliin varmaan 100 vuotta on heittämällä. Kyllä, ja tuossa on yksi kahvila, joka on Loviisan vanhemmassa talossa, niin se on 1700-luvun lopulla. Oho. Tehty tässä vasemmalla. Taitaa olla justiin tämä talo on yksi osa sitä. Oh. On kyllä hienoja. Tuhannen tuskan kahvilla, että onko tullut joskus Kietolaan aikaan nimi. Aha, hyviä nimiä. Tästä tullaan vähän semmonen mulle Porvoa vähän mieleen tästä. No Porvoossa on kans näitä vanhoja joo. taloja. Sehän kuuluu sieltä vanhoja taloja alueesta ja Porvoa kanssa. Joo. Mutta täältä löytyy kans. Ja sitten tuota se, mikä on merkille pantava, niin pohjoissahan tuota valkoiset on nuo, no tuossa on aika vaaliat, niin nuo ikkunapilet, mutta täällä on eri värisiä, että se on sitä jotenkin semmoinen ruotsalaisvaikutteinen meininki, että ikkunapuut vähän eri värisiä. Joo. Loviisan harju. Jänne, että tää on kumminkin, meri on tuossa 100 metrin piässä ja täällä on jo mäkiä. Että just näin. Se on jännä kyllä. Että se on eri lailla tuolla länsirannikolla, että siellähän se on semmoista niin matalaa. Joo, siellä on tämä
äänittäjän koti ollut tuota vuosi. Siis milloin muutitta pois? Tasan vuosi sitten. Joo. Eli me oltiin 4-5 vuotta. Ja siinä nämä huonekorkeus oli 360. Pikkusen nimittäin. Korkea. Hyvä oli akustiikka studiossa. Ja se oli kaksi, mutta neljät oli 142. Oi. Ei kun enemmän, melkein 150. Mikä tuo kivitalo tuolla on? No, se on vanha postin talo, että se on. Nämä on niinku kauppias sukujen taloja, nämä kaikki. Kaikki just 1800-luvun puolivälin jälkeen. On kyllä niin hieno arkkitehtuuria, että on tämä Suomi kyllä hieno maa, vaikka tämäkin on. Mitähän tänne Kuopiosta on? Onko tänne joku 400 kilometriä? Ehkä 300 autolla. Vain. Ja 350 on näin hienoja. Kaahtokkepa, missä on äänittäjä asunut tuossa. Yläkerrassa. Aika hienolla paikalla. Wow. Talo-omistajalla on sympatiat Ukrainaa kohtaan. Kun katsot tuon lipun, niin sillä Ukrainan lippuja niin lehmällä on tätä puolitoista vuotta. Puolitoista vuotta? Kato. Slava Ukraini. Ja tässä on Raatihonen. Nyt lähdetään tuonne Sibeliuksen kotitalua kohti. Ai. Eli kesät asun nuorena täällä ja vähän vanhempanakin. Ja muun muassa Kullervo-teoksen on säveltänyt täällä Lovinen. Joo. Tiesitkö, Hannu, että minun elämäni biisi on Finlandia? No niin, se on aika hieno elämäni biisi. Siis todellakin. Ja tuossa, kun se kotitalo on? Siinä tai on kotitalo ja tässä on kotitalo. Joo. Siinä. Ja sitten Elius puistetaan sitten kotitalo. Näkyykö sitä? Siinä se Sibelius. Ei, mä pahataan susta kuomerta siihen. Sibeliuksen. Jaa, Sibelius. Siinä se on. Kyltti. Tässä talossa asuu Sibelius. Voi melkein kuulla tuota Finlandian tuota ja pianon tuota. Kyllä. Näin se on vaan. Jokainen biisi on niinku jossain syntynyt ja täällä on Sibelius luonut musiikkia. Kyllä. Että se musiikki tuolla paperilla, niin joskus luulut, että se on vaan tullut jostain, niin se ei joku sen luo. No näin se on. Ja tässä on vaan Sibeliuksen kotitalon yhden aika hieno olo. Isän sanomat. Onko tää joku paikallinen sanomalehti? Lovaari. Ei Hesari vaan Lovaari. Aha. Lovaari. Asuntomessu aluetta. Victorian aukia. Tässä mä TV:stä katon tuota, niin oli tästä, kun se kävi tämä vihkimässä itse asiassa. Tämä tuossa lukee sinä kuuluisa kirjailija Wisdom House, eli Tommy Helstein. Tommy Helstein, tuossako? Tuossa takana? Siinä takana. Siinä. No niin, siinä on. Se Tommy asuu sitten. Tommy Helstein. Jes, tämmönen ilta-ajelu tehtiin tässä. Ja etteköhän te nyt jotta varmaan nähnyt tästä Loviisasta ja tää kello on tuossa kohta alkaa olla 9 illalla ja huomulla sitten ruvetaan töihin, jännityshommi. Että siitä tullaan sitten video niistä sitten, kun minä pääsen Kuopioon.